Lämpimästi tervetuloa kuuntelemaan Tunteet ja nenää WhatsApp-kutsuista koostettu upea tieto- ja tunnepaketti. Näillä kutsuilla meidän ryhmään tuli 4 päivän aikana lyhyitä videoita ja nyt ne on koottu tähän sulle helposti yhdellä kertaa katsottavaksi. Ja kutsujen tavoite on lisätä ymmärrystä siitä, miten tuokseen kautta me voidaan tukea omaa hyvinvointia joka ikinen päivä. Ja jokainen tunne on sallittu. Me ei haluta mitään tunteita pois, vaan että ne olisi helpompi kohdata. Ja nyt sun tehtävä ainoastaan nauttia tästä matkasta. Aloitetaan nämä kutsut meidän tarinoilla. Molemmilla on tapahtunut melkoista muutosta viimeisien vuosien aikana. Ja toivottavasti sä saat meidän tarinoista itsellesi ehkä vertaistukea ja oivalluksia. Moikka ja tervetuloa ihanat, kamalat tunteet tunneöljykutsuille. Mä toivon sulle todella paljon oivalluksia näiltä kutsuilta. Ehkä saat mun ja Outin tarinasta jotain, mitä peilata sinne omaan arkeen. Ehkä löydät öljyistä, joista kerrotaan, sulle sen The One-öljyn, joka auttaa sua sun polulla. Mun nimi on siis Satu ja mä oon näiden kutsujen toinen hosti. Ja mä haluankin nyt kertoa sulle ihan ensimmäisenä, että minkä takia mä oon tässä. Mun matkani ei ole ollut tähän hetkeen kaikkein helpoin, mutta se on ollut just se polku, mikä mun on kuulunut kulkea, jotta mä olisin se Satu, joka mä tässä hetkessä oon. Mä oon rajun uupumuksen ja puolen vuoden sairasloman kautta löytänyt itseni takaisin valoon. Ja mä oon löytänyt mun salaiset voimavarat. Mä oon oppinut tunnistamaan tunteita. Mä oon oppinut myös tunnistamaan tunteet, en vaan niin, että mä osaisin nimetä niitä, vaan myöskin tunnistaan, missä ne tunteet mun kehossa on. Paljon on matkaa vielä jäljellä, mutta tosi iso harppaus on menty eteenpäin. Mun sairasloman aikana nämä upeat, ihanat, puhtaat, eteeriset öljyt löysi mun elämään. Ja se on ollut yksi ihanimmista asioista mun elämässä. Mä olin ennen melkoisen täytyisi suorittaja. Ja mä suoritin mun elämää. Mikään ei riittänyt. Mulla oli riittämättömyyden tunteita tosi paljon. Ja mä en hyväksynyt sitä, mitä mä tein, vaan aina mun olisi pitänyt pystyä vähän vielä parempaan. Jos mä liikuin suorittaen. Jos mä lähdin salille, niin mä tein siellä niin, että varmasti veri maistui suussa. Ja no, lopun ehkä arvaatte. Tällä hetkellä peilistä katsoo ihan todella erilainen Satu. Mä aloin löytää öljyjen avulla pysähtymisen kautta vähitellen palan sitä syvintä sisintä minua. Varmasti suorittaja jollain tasolla tuun ehkä aina oleen, mutta mä teen asioita paljon lempeämmin.
sillä mä oon oppinut tunnistaan omia kehollisia oireita ja oppinut myös ymmärtää niitä omia tunteita. Eli tässä hetkessä mä uskallan olla rohkeasti oma itseni. Mä oon tullut näkyväksi sekä muille että omalle itselleni. Ja mä oon todella kiitollinen siitä polusta, minkä tähän asti on tullut. Öljyt tulee olemaan työkaluina varmasti mukana pitkään. Koko loppuelämän ystävyys on löytynyt. Ja mä tiedän, että mulla on vielä paljon edessä. Se potentiaali, joka vielä on tuolla pinnan alla, ei ole päässyt kokonaan vielä kukkaan asti puhkeamaan, mutta aivan varmasti se sieltä puhkee, kun on sen aika. Toivottavasti saat oivalluksia näiltä kutsuilta. Ja nyt tähän lopuksi mä haluan nostaa meille unelmakorttipakasta yhden kortin. Kortin, joka ehkä johdattaa meitä näillä kutsuilla tai saa aikaan siellä oman jonkun oivalluksen. Uskallatko unelmoida vielä vähän suuremmin? Pyytää elämältä vielä vähän enemmän. Ei siksi, että kaiken pitäisi olla suurta, vaan siksi, että näet, millaiset rajat mielessäsi on. Aika osuva kortti, ainakin mulle henkilökohtaisesti. Pysy kuulolla, seuraavaksi kuulet Outin tarinan. Outi täällä, moikka. Kiitos kun olet mukana näillä tunnekutsuilla. Ihan alkuun mä tahtoisin kertoa mun oman tarinan, mun muutosmatkan tähän hetkeen. Vielä 2018 mä olin sellainen stressaava, suorittava, voisi sanoa ehkä, että sellainen koko vartalo stressimöykky. Mä suoritin työtä, mä suoritin arkea, mä suoritin perhettä, mä suoritin harrastuksia. Ihan vaan juoksin päivästä toiseen ja ajattelin, että voi hyvänen aika, että miten mä selviän huomisesta, että nyt on vielä rästissä tämän ja tämän verran asioita. Mutta sitten onneksi mun ystävä soitti ja sanoi, että tiedätkö, että nyt on jotain sellaista, että mitä hänen on pakko kertoa sulle. Ja mä olin niin innoissani, alkoi sisällä oikein tulla sellainen niin kuin vaan kupliva tunne, että tämä on mitä mä tarvitsen. Ja se vastaus oli puhtaat eteeriset öljyt, mitkä vaikuttaa meidän tunteisiin. Ja mä en ollut koskaan aikaisemmin edes kuullut sanaa eteerinen öljy. Aivan tuntematon alue mulle. Mutta se oli jännä, kun heti, ja mä olin ollut niin kuin semmoinen tuoksu yli herkkä. Mua ällötti kaikki synteettiset tuoksut. Ihan jos jollain oli jossain liikennevälineessä jotain hajuvettä, partavettä, mitä tahansa, niin mua oikein niin kuin yökkyytti ja oksetti siellä. Ja samoin kaupassa niin mun täytyi juosta aina kynttiläosastojen ohi, että se haju oli jotenkin ihan kertakaikkisen kuvottava. Mutta kun mä sain nämä eteeriset öljyt, niin siis mun piti vaan niin kuin nuuhkia. Mä vaan tuoksutin ja se oli ihan valtava tarve vaan niin kuin tuoksuttaa niitä. Ja
uskomatonta. Stress Away-öljy oli mun ekaa. Semmonen, mitä mä niin varmaan en tiedä 10 kertaa päivässä nuuhkin. Ja se alkoi pehmentää sitä mun koko vartaloa. Mulla oli ihan semmonen semmoinen tosiaan koko vartalo stressikramppi, niin se alkoi pehmentää sitä. Mä huomasin, että mä pystyn alkaa hengittää ja se jotenkin alkoi vaan se olemus rentoutumaan. Ja sitten seuraavaksi frankincense-öljy. Mä luulen, että kun se Stress Away oli tehnyt vähän tilaa, pehmentänyt sitä kovaa stressikuorta, niin frankincense-öljyn tuoksu. Mä joka aamu laitoin sitä tipan kasvovoiteeseen ja tuoksuttelin sitä. Ja se oli sellainen, mikä antoi mulle joka aamu tilaan. Mä olin ihan kuin semmoisessa omassa kuplassa, missä mä kuulin itseäni. Sain yhteyden itseen. Että aikaisemmin mä olin suorittanut enimmäkseen ulkopuolelta tulevia velvollisuuksia. Ja sen frankincense-öljyn myötä mä aloin kuulla sitä, että kuka mä oon, mitä mä haluan. Ja se oli uskomaton tunne. Siis ihan kun mä olisin löytänyt parhaan ystäväni, mä löysin itseni. Ja sitten kun mä aloin kuulla, se vahvistui koko ajan niitä omia toiveita. Sitä, että mitä mä haluan elämältä, mitkä on niitä mun unelmia. Niin se oli ihan uskomatonta, koska en mä ollut aikaisemmin voinut mennä niitä mun unelmia kohti, kun mä en tiennyt mitä ne on. Mä vaan ajattelin, että mitä pitäisi tehdä, mitä kuuluisi tehdä. Ja nyt mä voin sanoa, että mä oon tässä hetkessä, mä oon niin paljon rennompi, mä oon niin paljon iloisempi Outi. Ja ennen kaikkea mä tiedän kuka mä oon. Ja se ei ollut mulle ollenkaan itsestään selvää vielä silloin 2018. Eikä tämä mun matka ole tässä. Nyt kun mä kuulen ja tiedän ne omat toiveet, mitä mä haluan elämältä, mikä on se, mikä mun sydämessä sykkii, mitä mä haluan tehdä, niin nyt mä niin määrätietoisesti menen sitä uutta kohti. Mä näen, että me mun miehen Jirin kanssa, me asutaan saaristossa, meillä on Kalliolla siellä ihana koti ja mulla on siellä ajankäytön vapaus, mulla on taloudellinen vapaus, mä saan tehdä sitä työtä, mikä on täältä, mitä mä teen sydämestä käsin. Ei niin, että joku määrää, että nyt aamulla 8 toimistolla ja teet tätä. Ja mä uskon, koska nyt kuitenkin aika lyhyessä ajassa mä oon tullut siitä koko vartalon stressimöykystä täksi Outiksi, joka mä tässä hetkessä on, niin mä en epäile hetkeäkään, etteikö ne mun unelmat toteutus. Ne toteutuu. Ja jos susta tuntuu, että tässä hetkessä elämässä sulla on sellaisia asioita, mitä sä haluat jättää taakse, mitä kohti sä haluat mennä, niin sä oot näillä tunnekutsuilla just oikeassa paikassa. Katsotaan, mihin tää meidän polku vie. Löydetään ne omat unelmat, omat toiveet ja se oma itse sieltä. Kiitos, kun oot mukana. Outi täällä, moikka! Muutaman seuraavan päivän aikana sä tulet kuulemaan, kuinka löydät ilon pilkahduksia ja rentoutta sun elämään. Me kerrotaan omia kokemuksia, jaetaan vinkkejä eteristeöljyjen käytöstä, miten ne tuo sitä rauhallisuutta, auttaa vahvistamaan sun omaa intuitiota ja uuden äärellä antaa rohkeutta. Ja mikäli näiden kutsujen jälkeen sä oot inspiroitunut ja haluat itselle samanlaisen muutoksen, niin sä voit avata sit asiakastilin ja se ei velvoita mihinkään ja se on täysin maksuton. Sä voit olla nyt mukana vaan fiilistelemässä ilman mitään painetta.
Ja nyt mulla on tosi kiva juttu kerrottavana. Me nimittäin lähetetään jokaiselle asiakastili avanneille lahjaksi aloittaja ABC. Sä pääset lukemaan ja oppimaan siinä vielä lisää. Saat kokeilla näytteitä kodinpuhdistukseen, kasvovoidetta ja tunteita tukevaa eteeristä öljyä. Ja sitten, jos sä haluat, niin sä voit tilata verkkokaupasta itsellesi just ne tuotteet, mitkä susta tuntuu, että on pakko saada. Ja katos tätä. Mä näytän sulle, mitä kaikkea aloittaja ABC sisältää. Aloitusoppaan. Täällä on niin paljon hyödyllistä luettavaa sulle. Luonnonmukainen Thieves yleispesuainenäyte ja sitten laimennusohje suihkepullon tekemiseen. Roll-on-vinkkejä. 7 ihanaa arkikäyttöön sopivaa reseptiä plus tyhjä rolleripullo, johon sä voit tehdä oman lempparin. Onko se sitten pirteyttä päivään, hyvää yötä vai iloa? Seedlingsvoiden näyte. Mä käytän tätä kasvuvoiteena ja tähän voit laittaa aamulla tipan frankincense-öljyä ihoa kaunistamaan ja illalla laventelitipaa, jotta iho saa palautua yöaikana päivän rasituksista. Sitten on premium-settiesite, jossa on kerrottu joka ikisestä premium-pakkauksessa olevasta öljyn tunnevaikutuksesta. Ja sitten tämä öljy Aroma Freedom tunnevapautuksen tekemiseen. Tästä upeasta, helposta harjoituksesta kuulet tällä viikolla. Ja sitten on vielä Kerro ystävälle tietopaketti, jossa innostut kertomaan ystävälle sun oman kokemuksen. Ja meistä kukaan ei ole portinvartija toiselle, kun jokainen saa tämän saman tietopaketin, mistä voi itse valita just sen, mitä tässä hetkessä tarvitsee. Kun mä lähetän tämän paketin uudelle, niin mä saan tarjottua parhaan mahdollisen alun helposti ja yksinkertaisesti. Jokainen saa saman startin. Eli nyt sä voit tipauttaa hartiat alas. Sä tiedät, että nämä kutsut ei velvoita sua yhtään mihinkään. Voit vaan oppia, että miten pääset nauttimaan sitä ilosta ja rentoudesta omassa elämässä ja miten lähdet kohti niitä omia unelmia ilman pelkomöykkyjä. Nautin matkasta. Tervetuloa Tunteet-osioon. Kuulet seuraavaksi aavistuksen tunteista ja niiden syntymisestä, tuoksujen merkityksestä tunnetyöskentelyssä, eteerisistä öljyistä, mitä ne on, sekä niiden turvallinen käyttö. Haluan aluksi jakaa teille Young Livingin perustajan Gary Youngin ajatuksen tunteista. Tunteet ovat mahdollisesti voimallisin työkalu, joka sinulla on. Yhtä lailla kuin ne ovat suurenmoisia luomisen ja rakentamisen välineitä. Samanlaisella voimalla ne pystyvät myös tuhoamaan. Sinä itse, ei kukaan muu, hallitset niistä jokaista. Sinä itse käytät niitä johdattamaan itsesi suuruuteen tai annat niiden tuhota sinut. Niin, me voidaan kontrolloida tunteita, mutta samalla tavalla ne kontrolloi myös meitä. Mitä sitten tunteet on? Tunteet on ihmisen kokemusmaailmaan kuuluvia psykologisia tiloja, jotka voi ilmetä voimakkaina fyysisinä ja psyykkisinä reaktioina erilaisissa tilanteissa. Tunteet voi vaihdella laajuudeltaan ja intensiteetiltään aina lievästä tyytyväisyydestä äärimmäiseen pelkoon tai rakkauteen. Tunteiden tarkkaa määritelmää on vaikea antaa, koska ne on niin monimutkaisia ja moniulotteisia ilmiöitä. Tunteilla on tosi tärkeä rooli meidän ihmisen elämässä. Ne voi antaa meille merkitystä ja motivaatiota, auttaa meitä kommunikoimaan ja ymmärtämään toisia ihmisiä sekä ohjata meidän toimintaa ja päätöksentekoa. On myös tärkeää huomata, että tunteiden kokeminen ja ilmaiseminen voi vaihdella yksilöittäin.
Tunteiden syntyminen on monimutkainen prosessi, johon vaikuttaa useat tekijät, kuten aivot, hermosto, kognitiiviset prosessit, oppiminen, muisti, ulkoiset ympäristötekijät ja sosiaaliset vuorovaikutukset. Vaikka tunteet voi olla voimakkaita ja joskus hallitsemattomia, niitä voidaan myös oppia tunnistaan, käsitteleen ja sääteleen tietoisesti. Tunteita syntyy muun muassa näissä tilanteissa. Nähdessä läheisen ystävän, kuullessa hyviä uutisia tai kohtaamalla pelottavan tilanteen. Tai jos me nähdään koiran lähestyvän meitä, aivot arvioi sen turvallisuuden tai uhkan ja reagoi sen perusteella. Sydämen nopea syke ja jännittyneet lihakset voivat liittyä pelkoon, kun taas rentoutuneet lihakset ja positiiviset ajatukset voivat liittyä iloon. Tunteiden syntymisen prosessi voi vaihdella tosi yksilöllisesti. Ajatus, tunne, toiminta. Tapa, jolla me toimitaan, johtuu monista tekijöistä, mukaan lukien muun muassa ajatukset ja tunteet. Ajatukset ja uskomukset vaikuttaa siis siihen, miten tulkitaan ympäristöömme ja niitä asioita, mitä siinä ympäristössä tapahtuu, ja miten me suhtaudutaan niihin. Jos uskotaan olevamme huonoja jossain tietyssä tehtävässä, se voi johtaa pelkoon epäonnistumisesta ja estää meitä yrittämästä. Ajatuksesta syntynyt tunne puolestaan vaikuttaa siihen, miten toimimme ja reagoimme eri tilanteissa. Tunteet voi toimia motivaattoreina ja ohjata käyttäytymistä. Esimerkiksi jos tunnetaan kiinnostusta tai innostusta johonkin asiaan, niin todennäköisesti me panostetaan siihen enemmän. Hengittäminen ja hajuaisti. Elämä alkaa ensimmäisellä hengenvedolla ja päättyy viimeiseen uloshengitykseen. Syvä ja rauhallinen hengittäminen on yksi terveyden ja hyvinvoinnin peruspilareista. Se, miten hengität, on suorassa yhteydessä fyysiseen, psyykkiseen ja henkiseen tilaasi. Myös eteeristen öljyjen tiedetään vaikuttavan monin tavoin ihmiseen, niin fyysisesti kuin psyykkisestikin. Jo kanelin nuuhkaisu saa ruoansulatuksen käynnistyyn ja laventelin tuoksu rauhoittaa sekä tasapainottaa mieltä. Samalla kun hengitetään syvään, meissä aktivoituu hajuaisti. Hajuaistimus syntyy ilmaan haihtuneista aromaattisista kemiallisista aineista, eli hajumolekyyleistä. Ne kulkeutuu sisäänhengitysilman mukana nenäontelon takaosaan, jossa on hajuepiteeliä. Kun tuoksu hengitetään sisään, ensimmäinen kosketus on hajuepiteeliin, jossa on noin 20 miljoonaa hermopäätä. Ajattele, että meidän kädessä on vain 2500 hermopäätä. Molekyylin kemiallinen informaatio muunnetaan sähköiseksi signaaliksi, joka jatkaa matkaansa hajukäämiä pitkin ja saapuu sisään limpiseen järjestelmään. Ja täällä aivojen limpisessä osassa tapahtuu tuoksun tunneaistimus. Hajuaisti on siis suoraan yhteydessä aivojen limpiseen järjestelmään, eli siihen osaan, johon tunteet ja stressireaktiot liittyy. Muistot linkittyy tunteisiin ja niin tekee myös tuoksut. Tunne, jonka ihminen kokee voimakkaana ja ensimmäistä kertaa yhdistettynä tuoksuun, luo pysyvän muistijäljen aivoihin. Tutkimusten mukaan tuoksun luoma muistijälki on voimakkaampi kuin esimerkiksi näön tai kuulon avulla saatu. Tuoksut voi herättää vahvoja tuntemuksia ja auttaa meitä käsittelemään tunteita sekä edistää hyvinvointia. Ja tässä kohtaa kuvioon astuukin puhtaat eteeriset öljyt. Eli hypätään siihen, mitä nämä eteeriset öljyt oikein on. Eteerinen öljy on aromaattinen, nopeasti haihtuva öljy,
jota saadaan tislaamalla tai kylmäpuristamalla kasvien eri osista. Eteerisiä öljyjä on ihan kaikissa kasvin osissa. Lehdissä, kukissa, hedelmissä, kuorissa, juurissa, varsissa ja siemenissä. Eteerisiä öljyjä kutsutaan myös nimellä essential, eli välttämätön, koska ne on kasvien elämän lähde. Ne on niiden veri. Eteeriset öljyt suojaa kasvia ympäristön uhilta, joten niitä käyttämällä voit myös valjastaa kasvin suojaavat voimat ihan omaan käyttöösi. Eteeristen öljyjen ainesosilla voidaan aktivoida sekä ihmisen fysiologisia toimintoja että tunne-elämän tasapainoa. Mille eteerinen öljy sitten tuoksuu? No se tuoksuu just sille kasville, mistä se on lähtöisin. Ja tämän takia on tosi tarkkaa ja tärkeää, mistä omat öljys hankit. Sillä jotkut markkinoilla olevat eteeriset öljyt ja niitä tekevät yritykset lisää synteettisiä aineita öljyn sekaan, jotta tuoksu olisi kaupallisempi ja näin ollen miellyttävämpi. Ajattele, että lainsäädäntö sallii sen, että eteerisen öljyn pullon kyljessä oleva 100% eteerinen öljymerkintä saa olla, jos öljystä on vain 2-5% aitoa puhdasta öljyä, ja loppuosa saa olla ihan mitä synteettistä moskaavaa. No miksi Young Living on sitten erilainen kuin muu alan merkki? Sen takia, että meillä on tuotteiden laatuprosessissa siemenestä sinettiin Seed to Seal -laatujärjestelmä. Ja se ei ole mikään markkinalause, vaan aikoinaan Gary Youngin antama henkilökohtainen lupaus meille kaikille, että öljyt Young Livingillä on puhtaita ja muuntelemattomia aina. Jotta saat puhtaat eteeriset öljyt, niin on myös maahan istutettavan siemenen oltava terve ja ennen kaikkea maaperän oltava puhdas. Kaikki toiminta Young Livingillä tapahtuu omilla tai kumppanuusmaatiloilla, jotka on myös sitoutunut tähän laatustandardiin. Kurkataan vähän vielä syvemmälle. Eli kerroin aikaisemmin, että öljyt saadaan pääsääntöisesti kasvista tislaamalla. Ja tislaaminen se vasta sitten onkin taitolaji. Vaikka siemen olisi ainutlaatuisen hyvä ja terve, kasvuolosuhteet erinomaiset, sää paras mahdollinen ja sadonkorjuuhetkikin optimaalinen, niin osaamaton tislaaminen voi tuhota kaiken sen, mitä siihen asti on tehty. Eli on ihan eri tislata öljyä parfyymiteollisuudelle korkeissa lämpötiloissa ja korkeassa paineessa synteettisten kemikaalien avulla, kuin tislata korkealaatuisia terapeuttistasoisia eteerisiä öljyjä, joissa kaikki terveyttä tukevat komponentit on mukana. Otetaan vaikka esimerkiksi sypressiöljyn tislaaminen. Kun tislataan sypressiä 20 tuntia, saadaan 280 ominaisuudesta vain 20. Kun sitä tislataan 26 tuntia, niin saadaan 0 ominaisuutta. Sypressin tarkka tislausaika on 24 tuntia, jolloin saadaan täydet 280 aromaattista yhdistettä. Mutta valitettavasti suurin osa tislaajista tislaa sypressiä vain 3,5 tuntia, tuottaen todella huonoa öljyä, jota voi ostaa halvalla ihan ympäri maailman kauppojen hyllyiltä ja verkkokaupoista. Oikein tislattu sypressin eteerinen öljy tukee selkeää ja tervettä hengitystoimintaa ja tervettä verenkiertoa. Antaa tukensa myös lihaksistolle. Ja sypressi on sydänsakran öljy. Se auttaa lohduttaan surun keskellä. Eteerisiä öljyjä voidaan käyttää 3 tapaa. Tuoksuttelu, iholle ja sisäisesti. Tuoksuttelu on kaikkein suosituin tapa. Ja yksinkertaisesti öljyä voi tuoksutella ihan suoraan siitä pienestä öljypullosta.
tai tipauttaa tippa kämmenelle ja hengitellä kämmenkupeista sen aromia. Diffuuserin kautta käytettynä, niin öljyjen vaikutuksista pääsee nauttimaan myös kaikki paikalla olijat. Diffusoimalla öljyä pystytään muuttamaan kodin tunnelma hetkessä paremmaksi. Young Living eteeristä öljyä voi käyttää myös paikallisesti suoraan iholla, mutta kun käytetään iholla, niin aina muista sekoittaa hyvälaatuiseen pohjaöljyyn. Pohjaöljyn käyttö ei laimenna tai vähennä eteerisen öljyn tehoa, vaan pikemminkin päinvastoin vaikutusaika pitenee. Ja jalkapohjat on turvallinen paikka laittaa eteerisiä öljyjä myös perheen pienemmille. Young Living Plus-öljyt on rekisteröity Euroopassa sisäiseen käyttöön. Lakisääteisistä syistä kosmeettinen ja ravintolisänä käytetty eteerinen öljy on myytävä erilaisilla etiketeillä varustetuissa pulloissa, vaikka pullon sisältö olisikin samaa tavaraa. Ja Plus-öljyn tunnistaa valkoisesta etiketistä ja Plus-merkinnästä. Ne on ihan mielettömiä ruoanlaitossa, leivonnassa tai veden aromina. Young Livingillä on tällä hetkellä noin 30 Plus-öljyä, jotka on saanut siis elintarvikemerkinnän Euroopassa. Eteerisiä öljyjä käytettäessä on tosi tärkeää muistaa turvallisuus. Öljyt on aitoja ja vahvoja, jopa satoja kertoja voimakkaampia kuin itse kasvi sellaisenaan käytettynä. Niitä on siis syytä kunnioittaa ja arvostaa. Ehkä tärkeimpinä nostaisin sen, että iholla käytettynä aina sekoittaa hyvälaatuiseen pohjaöljyyn. Ja muistetaan, ihon herkkyys on aina yksilöllistä. Puhtaat sitrusöljyt on valoherkkiä, eli ei käytetä sitrusöljyjä ennen auringonottoa. Ja älä koskaan laita eteerisiä öljyjä suoraan silmiin tai korviin. Yhteenvetona, paitsi että tunteet on jotain, mitä me voidaan nimetä, niin ne on myös fysiologista toimintaa meidän kehossa. Tämän takia tunteiden kohtaaminen on niin todella tärkeää. Tunteet ei ole siis pelkkiä ajatuksia ja uskomuksia, vaan vaikuttaa niin isosti koko meidän olemiseen. Eteeriset öljyt ja tuoksut vaikuttaa ja on yhteydessä suoraan sinne limbiseen järjestelmään, eli siihen osaan, jonne tunteet ja stressireaktiot liittyy. Puhtaat 100% eteeriset öljyt kuljettaa aitoa alkuperäistä viestiä yksilöllisesti meidän jokaisen keholla. Ja ihmisen perustunteita on onnellisuus, viha, pelko, suru, inho ja yllättyneisyys. Ja kaikkien tunteiden taustalla meillä jokaisella on kuitenkin 2 päätunnetta, rakkaus ja pelko. Kuulet näillä kutsuilla myös myöhemmin lisää tiettyjen tunnetilojen ja niihin sopivien eteeristen öljyjen käytöstä. Toivottavasti tämä kaikki tieto avaa oivallusta ja mahdollisuuksia hyödyntää eteerisiä öljyjä oman hyvinvoinnin tukenas. Tutustumalla luonnontuoksujen maailmaan ja löytämällä ne omat lempiöljyt, voit monipuolisesti rikastuttaa omaa elämääsi eri tilanteissa ja elämänvaiheissa. Satu niin hyvin kertokin tuossa edellisellä videolla, että miten ja miksi tuoksut vaikuttaa meidän tunteisiin ja muistoihin. Ne tekee ihan uskomattoman työn tuolla meidän limbisessä järjestelmässä ilman, että meidän täytyy tehdä mitään. Mutta tiedätkö, mitkä on mun 3 lemppariöljyä ja mitä ihmeellisyyksiä ne tekee? Nyt kannattaa ottaa muistiinpanovälineet lähelle. Tulee kyllä melkoinen tietopumpsi. Noniin, nyt ollaan jo opittu vähän, että miksi öljyt vaikuttaa meidän tunteisiin. Niin seuraavaksi kurkataankin, että millaisia tunnevaikutuksia muutamalla mun lemppariöljyllä on. Mitä ne tekee tuolla mun tunnekeskuksessa.
Ja nyt sun kannattaa tehdä muistiinpanoja. Tulee hyvää tietoa. Laventeli on rentoutumisöljy. Sen tuoksu tuo hyvää mieltä. Se rauhoittaa ja tyynnyttää. Se on kuin maaäidin lämmin syli, joka auttaa tasapainottamaan meidän ailahtelevia tunteita. Ja tosi suosittu uniöljy. Aattele, miten ihanaa rauhoittua iltapuuhiin ja valmistautua nukkumaan menoon, kun laventelin tyynnyttävä tuoksu hellii kaikkia kotona. Voit laittaa tipan tai 2 pöhisemään diffuuserin tai sitten laimennettuna laittaa rinnalle tai jalkapohjiin. Olisiko sun illat pykälää helpompia laventelin kanssa? Tuoksuttelet ennen nukkumaan menoa ja nautit levollisista yöunista. Ja tämä on kaikista monikäyttöisin öljy ihohoitoon. Onpa ripsuja tai rapsuja tai haluat laittaa illalla tipaan laventelia luonnonmukaisen kasvovoiteeseen, jotta sun kasvojen iho saa toipua päivän rasituksista. Frankincense. Se tuoksu antaa alakuloiselle rohkeutta ja itsevarmuutta. Tosi suosittu öljy kautta aikojen ollut meditoidessa ja rukoiltaessa. Torjuu pelkoa ja auttaa päästämään irti menneestä. Ja vahvistaa sisäisen voiman tunnetta. Mulle tämä on ollut itseni löytämisen öljy. Se, joka on vahvistanut yhteyttä itseen ja auttanut mua kuulemaan omia toiveita ja auttanut rakentamaan unelmia, joita kohti mä oon nyt vahvasti menossa. Ja hei, aivan uskomaton ihohoitoöljy. Tätä kannattaa laittaa tippa aamulla luonnonmukaiseen kasvovoiteeseen tai pohjaöljyyn ja levittää kasvoille ihoa kaunistamaan. Ja samalla on siinä tuoksukuplassa voi kuunnella sitä omaa intuitiota. Ja sitten haluan vielä esitellä suosituimman Young Livingin öljyn. Se on Stress Away. Ja nimi taitaa kertoa kaiken oleellisen tästä öljystä. Sen tuoksu rauhoittaa ja auttaa tyhjentämään mielen. Auttaa tyhjentämään mielestä sinne vellomaan jääneet epämiellyttävät ajatukset. Tuo rauhan ja tyyneyden tunteen sekä lapsille että aikuisille ja auttaa lievittämään päivittäistä stressiä ja hermostuneisuutta. Tiivistetysti voisi sanoa, että Stress Away-öljy auttaa palauttamaan tasapainon ja edistää rentoutumista. Ja tämä oli alkuun mulle se kaikista tarpeellisin öljy. Se lähti pehmittämään mun koko vartalon stressikrampia ja avasi väylän muutokselle. Kannattaa pitää aina mukana käsilaukussa ja laittaa korva alle tai ranteisiin, kun tuntuu, että kierrokset alkaa nousta. Tässä oli muutama esimerkki, miten helposti ja luonnonmukaisesti mä pystyn tukemaan eteerisillä öljyillä mun tunteita. Miten yksinkertaista on tuoda muutos elämään. Ja kohta sä kuulet lisää 3 muusta öljystä. Moikka! Tällä videolla kuulet mun polkuni tämänhetkiset top 3 öljyä. Ne kaikki on öljysekoituksia. Ja käytän näitä lähes päivittäin muiden öljyjen ohella. Välillä toki on hyvä laittaa joku öljy sivuun ja ottaa se taas täsmätukena johonkin hetkeen. Yksilöllisyys on hyvä muistaa taas näissäkin asioissa. Se, mikä toimii mulla, ei välttämättä toimi sulla ja antaakin ihan eri kokemuksen. Ainutlaatuinen White Angelica. Siinä yhdistyy 10 eteeristä öljyä, jotka on lähtöisin eri puolilta maailmaa kasvavista eksoottisista kasveista. Balsamipelargonin, tuoksuylangian, melissan ja ruusun eteeriset öljyt tuo öljysekoitukseen makeita, ihania kukkaistuoksuja, kun taas sitrustuoksut on peräisin bergamotista ja sitruunamelissasta. Mirhan Northern Lights
mustakuusen, iisopin ja pyhän santelipuun eteeriset öljyt luo tähän sekoitukseen lämpimän ja metsäisen pohjan. Tämä öljy tuo suojaa, turvaa ja vapautta. Sekä se rauhoittaa vilkkaan mielen. Tämä öljy on joidenkin mielestä myös todella hyvä uniöljy. Ja se tuo turvalliset, upeat enkeliunet. White Angelica suojaa kaikelta pahalta, negatiivisuudelta ja kylmältä maailmalta. Itse käytän tätä öljyä aina ennen mun ohjauksia tai hoitoja. Ja myös jos itsellä on negatiivisia ajatuksia, oot herännyt ehkä väärällä jalalla tähän päivään, niin kannattaa käyttää tätä öljyä. Sillä näin sä suojaat, ettei se oma negatiivisuus tartu sun läheisiin ihmisiin susta. Tällä öljyllä voit luoda positiivisen ja optimistisen ilmapiirin. Valor. Tämä öljy on sellainen, josta mä voisin puhua puoli tuntia. Jos kaipaat elämääsi lisää rohkeutta, niin muista aina silloin Valor. Valor on yksi Gary Youngin ensimmäisistä öljysekoituksista ja on yksi ihan ehdoton Young Livingin jäsenten suosikki. Aloita päiväs levittämällä öljysekoitusta pulssipisteille ja saat upean itseluottamusta ja rohkeutta sisältävän energian. Kun jännittää, niin silloin mä aina uin Valorissa. Se auttaa mua myös pääsee vaikeiden asioiden yli. Tämä auttaa kohtaamaan ihmiset, joita jännitän. Ja itse asiassa tämä auttoi kohtaan mua tilanteet, joita mä jännitin. Tämä on esiintyjien ja laulajien ihan ykkösöljy. Mä itse seison nykyisin niin paljon rohkeampana ja itsevarmempana naisena. Valoria on kulunut paljon ja sitä kuluu edelleenkin. Valorin avulla itse asiassa mä tein ensimmäisiä videoitani ja mun YouTube-kanava alkoi saamaan videoita, jotka oli ihan myös julkisia. Ja tulin näkyväksi muille, mutta ennen kaikkea mä tulin näkyväksi omalle itselleni. Kun elämä kaatuu päälle, niin Valor auttaa nouseen ylös. Mieletön öljy. Mun kolmas öljy, jonka haluan esitellä teille, on Release, eli irtipäästö. Release sisältää sinisen pietaryrtin, tuoksuylangian ja mandariinin upeita elosiakin eteerisiä öljyjä. Voit taputella tätä ruoholta ja kukkasilta tuoksuvaa stimuloivaa öljysekoitusta sun pulssipisteille ja kaulan alueelle. Päästä irti menneestä ja nosta katse tulevaisuuteen. Mun oma suosikkitapa käyttää tätä eteeristä öljyä on maksan päälle. Mä käytän silloin, kun haluan päästä haitallisista asioista irti ja vapautua niistä. Kun haluan mennä eteenpäin. Tai kun mä tunnen, että mun sisällä on jotain patoutunutta ärtymystä. Silloin mä otan Release-öljyn. Laitan tipan kämmenelle, pyöräytän maksan päälle pohjaöljyn kanssa ja hengitän syvään sen tuoksua. Mä sanon yleensä samalla mun voimalauseen, kun mä laitan tätä öljyä maksan päälle. Päästän irti kaikesta turhasta, mitä en tarvitse tässä hetkessä ja mikä ei palvele korkeinta parastani. Ja miksikö sitten laitan sitä sinne maksan päälle? No siellä asuu meidän niin sanotusti negatiiviset tunteet. Maksa on elin, joka puhdistaa meidän elimistöä myrkyistä. No miten näitä kaikkia 3 eteeristä öljyä voi käyttää? Eli ihan sisäänhengitys tuoksuttelun kautta joko pullosta, kämmenistä tai diffuuserilla.
Voit käyttää kylpemisessä, hieronnassa, jos sä kaipaat rentouttavaa, ihanaa hierontaa, niin voit silotella tätä öljyä pohjaöljyn kanssa omaan ihoon paikallisesti. Tai ihan vaan hajuvetenä. Taputtelet tätä öljysekoitusta pulssipisteille ja kaulan alueelle. Mä itse käytän paljon paikallisesti hajuvetenä ja myöskin tosi paljon ihan pelkästään tuoksuttelemalla. Mä oon tehnyt myös valmiita rollonpulloja ja siitä on helppo levitellä tätä öljyä minne haluankaan. Ja on myöskin upea käyttötapa tehdä valmiiseen suihkupulloon, josta voi suihkutella esimerkiksi iltaisin ennen nukkumaan menoa petivaatteille näitä upeita tuoksuja. Ja diffuuserin kautta tietysti nämä tuoksut on myös koko perheen käytössä ja tukee myös heidän hyvinvointia. Mutta jokainen meistä löytää oman tavan käyttää näitä öljyjä. Kiitos, kun olit taas kuulolla. Ja muistathan, että nämä esityksessä kerrotut öljyt eri tunteille on vain ehdotuksia kyseisiin aiheisiin. Käytä tähän liittyen öljyjä yleensä nimenomaan tuoksutellen, jos haluat sen tunnevaikutuksen. Ja voi olla, että löydät irtipäästämiseen jonkun sulle paljon paremmin resonoivan öljyn kuin esimerkiksi tämä mun release-öljy. Eli muitakin öljymahdollisuuksia löytyy aina yksilöllisesti. Tutustumalla näihin upeisiin luonnontuoksuihin ja sen maailmaan ja löytämällä omat lempiöljyt, me voidaan kaikki tosi monipuolisesti rikastuttaa meidän elämää eri tilanteissa ja elämänvaiheissa. Tunnepuolen remonttia, eli vanhan poistamista ja tunteiden purkamista sekä uuden hyväksymistä voit tehdä monellakin tapaa ja monellakin eri öljyvaihtoehdolla. Mutta tällä videolla kuulet yhdestä erityisestä tavasta, eli tunnevapautusharjoituksesta. Onko sulla pinttyneitä ajatuksia ja tunteita? Hiertääkö kivi kengässä? Kun tahdot itsellesi vapautta, uusia tuulia ja energiaa, niin kokeilepa tätä harjoitusta. Kyseessä on siis AFT-harjoitus, joka tulee sanoista Aroma Freedom Technique. Eli suomeksi voisi sanoa tunnevapautusharjoitus. Tämän tekniikan on kehittänyt yli 20 vuoden ajan kliinisenä psykologina toiminut Dr. Benjamin Purkus. Ja hän on opiskellut monia edistyksellisimpiä tekniikoita kehon, mielen ja emotionaalisen hyvinvoinnin kannalta. Hän on matkustanut ympäri maailmaa opettamassa ihmisiä käyttämään eteerisiä öljyjä ja elämäntapastrategioita menneisyydestä irti päästämiseksi ja onnellisuuden sekä hyvinvoinnin lisäämiseksi. Kyseessä on siis melkoinen harjoitus, vai mitä? Uskoisitko sä, että hyvin yksinkertaisella harjoituksella pystyt vapauttamaan hiertäviä ajatuksia ja tunteita? AFT on vaiheittainen prosessi, joka on suunniteltu opittavaksi ja käytettäväksi kaikille, jotka haluaa enemmän vapautta elämäänsä. Tämän prosessin kautta opit tunnistamaan, mitä todella haluat elämältä, mikä estää sua ja kuinka vapauttaa nämä esteet. Voit tekniikan opittuas käyttää tätä vaikka päivittäisenä harjoitteluna pitääksesi itsesi raiteilla. Saatat harjoituksen jälkeen huomata eron omassa ajatusmaailmassa, mielentilassa ja mahdollisuudessa ottaa askel kohti toimintaa. Mä löysin tämän harjoituksen kautta surun, joka oli kuristanut mun kurkkua ja siinä hetkessä pystyin päästään siitä irti. Mä
ymmärsin myös, mistä toi suru oli tullut. Ja tajusin, että en voi kantaa muiden suruja omassa kehossani, omassa itsessäni. Ja toi oli aika upea kokemus, vaikkakin tosin kyyneliltä en säästynyt. No, kuinka sitten valmistautua tällaiseen harjoitukseen? Valitse jo etukäteen joku elämäntapahtuma, tunnetila tai joku muu hankala aihe, josta olisit valmis päästään irti. Harjoitukseen tarvitaan 3 Young Living eteeristä öljyä, jotka tekeytyy yhdessä upeaksi synergiaksi. Ja nämä 3 öljyä on Stress Away, frankincense ja laventeli. Laimennussuhde, eli jokaista öljyä laitetaan 1 tippa per 5 milliä V6 pohjaöljyä. Eli hyvälaatuinen kasvipohjainen pohjaöljy. Tämän seoksen annetaan tekeytyä vähintään 24-48 tuntia synergiaksi, jonka jälkeen öljy on valmis käytettäväksi harjoitukseen. Ja ellet vielä omista näitä öljyjä, niin voit aina osallistua mukaan harjoitukseen alkuun myöskin ilman öljyä ja kuulostella harjoitusta. Harjoituksen voima toki on ton öljyn voimassa. Saat myös halutessasi kirjalliset ohjeet, jossa on kerrottu, kuinka tämä harjoitus etenee. Voit tutustua siihen jo etukäteen ennen harjoitusta, jotta sit harjoitusta tehdessä voit paremmin keskittyä tapahtumaan ja tunteen vapauttamiseen, eikä sun tarvitse miettiä, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Ja jos nyt sisimpäs huutaa, että jee, kyllä, tahdon mukaan, niin ihanaa, hyppää tälle upealle hyvinvoinnin polulle ihan ilman velvoitteita ja sitoumuksia, täysin riskittömästi. Ja merkitse oma AFT-harjoitushetkesi jo kalenteriin, aikaa omalle hyvinvoinnille. Voit osallistua AFT-harjoitukseen tallennetun harjoituksen kautta ja tehdä rauhassa omassa tahdissa tämän harjoituksen. Valkkaa siis jo etukäteen elämän tapahtuma, tunnetila tai muu aihe, jonka olet valmis päästään irti. Ehkä tiedät jo heti, mistä haluat luopua. Nyt olet kuullut yhdestä upeasta harjoituksesta, tavasta päästä työskentelemään omien ajatusten ja tunteiden kanssa. Muista kuitenkin yksilöllisyys. Se, mikä toimii mulla, voi antaa aivan eri kokemuksen sulle. Hei, haluaisitko kuulla mun kokemuksen tuosta Aroma Freedom tunteenvapautusharjoituksesta? Mä oon tehnyt sen varmaan 20 kertaa, ehkä enemmänkin, ja joka kerta se on oma ainutlaatuinen kokemuksensa, mutta mä oon huomannut, että se mulla jo noudattaa semmoista tiettyä kaavaa siinä. Mun tää koko paletti, tämä koko keho ja tunnepuoli ja kaikki olemuspuolet, nämä on jo oppinut siihen, että mitä siinä tapahtuu, niin se tietysti on erilainen kuin silloin, kun mä tein sen ekaa kerran. Mutta joka kerta mä valitsen siihen aina sen tietyn aiheen. Se voi olla joko tapahtuma, mikä kaihertaa mieltä, joku tunnetila, mikä tulee aina vaivaamaan, tai ihan niin kuin tai tavoitetila, semmoinen asia, että mitä mä haluaisin olla tai mihin haluaisin päästä, mutta jotain jumeja on siinä edessä. Ja mä lähden aina siihen harjoitukseen se aihealue mielessä. Ja nykyisin siinä käy monesti niin, että kun siinä käydään se 3 kierrosta läpi, niin ensimmäisellä tulee vähän semmoinen, että no ei tää ole mahdollista. Ja toisella kerralla mä humpsahan syvemmälle sinne juurisyihin ehkä. Sieltä paljastuu monesti sellaista, että mä en edes tajunnut, että
mikä se oikea syy oli, miksi tämä asia ei ole vaan lähtenyt, jumi ei ole lähtenyt pois minusta. Ja sitten 3. kierroksella sieltä oikein niin kuin pulpahtaa kuin korkki pintaan. Se joku, mikä siellä oli vetänyt alaspäin ja pitänyt pinteessä, niin se oikein niin kuin päästää irti ja huomaa, että mä oon sen harjoituksen lopussa ihan semmoinen niin kuin, vähän kuin semmoinen niin kuin intoa täynnä oleva kumipallo, joka pomppii. Tietysti joskus on semmoinen aihe, mikä ehkä, jos on ollut joku semmoinen, mikä on saanut mut niin kuin surulliseksi ja joka aiheuttaa aina semmoisen niin kuin sykkyrätunteen, niin semmoisessa tulee ehkä semmoinen niin kuin helpotus, mutta monesti mä huomaan, että se lopputulema on semmoinen niin kuin oikein ilolla täytetty outi. Ja sitten tässä, kun sä alat ekaa kertaa sitä harjoitusta tehdä, niin älä ole ankara itsellesi. Siinä menee aikansa ennen kuin tämä meidän paletti tottuu siihen, että mitä siinä tehdään ja että on turvallista mennä sitä uutta kohti. Siellä saattaa olla meidän niin kuin, semmosia, siellä meidän tunnepuolella semmoisia, jotka koittaa pitää paikalla, että ei ollaan tässä tutussa ja turvallisessa, vaikka se olisikin epämukavaa. Niin se vaatii ehkä jollakin houkuttelua, että sieltä pääsee tulemaan pintaan se syy, mikä meitä jarruttaa ja jumittaa. Eli jos sulla ton harjoituksen jälkeen ei ole semmoinen olo, että oi ihanaa, että sieltä vapautui uusi kirkkaampi minä esille, niin se on ok. Kun sä teet sen 2. kerran tai 3. kerran, niin se tulee lähemmäksi pintaa ja alkaakin nousta esille. Mutta on niin mielenkiintoinen, kun jokainen kokee tämän omalla tavallaan ja se oma tapa on aina itselle juuri oikea. Hei, ja sitten, kun sanoinkin, että mulla on aina se valmiiksi mietitty tapahtuma, toivetila, tunne siinä olemassa, niin joskus käy niin, että kun se harjoitus on alkamassa, niin alintajunta lyö sen mun hyvin ajatellun aiheen huitsin Nevadaan, ja sieltä tuleekin käsiteltäväksi semmoinen aihe, joka on tarpeellinen siihen hetkeen. Eli tämä meidän keho on aika viisas. Se huolehtii meistä. Mutta oo valmis ja anna tulla sieltä, mitä ikinä tulee. Moi moi! Mä otin tähän osioon mukaan kaikki ne asiat, jotka tuntuu erityisen tärkeältä, jotta sä tiedät, mistä kaikesta saat valita just sen, mitä tarvitset tähän hetkeen. Jokainen meistä lähtee tutustumaan Young Livingin mieltä ja kehoa helliviin tuotteisiin eri syistä. Yksi tarvitsee ilonpilkahduksia ja rentoutta siihen omaan elämään eteristen öljyn tukemana. Toinen tahtoo luonnonmukaisen kodin ja sitä kautta pienentämällä kehon kemikaalikuormaa terveemmän kehon. Ja 3. lähtee mukaan, koska ystävä innostuvan tarttuu. Jokainen Young Livingin tuotteiden käyttäjä pääsee mukaan hyvinvointiyhteisöön, jossa saat inspiraatiota ja apua niin tuotteiden käyttämiseen, sen luonnonmukaisen elämäntyylin sisäistämiseen sekä, jos haluat, niin oman kokemuksen jakamiseen. Eli Young Living on verkostomarkkinointiyritys ja tuotteita suosittelee niiden käyttäjät. Me ei myydä tuotteita toisillemme, vaan jaetaan omaa kokemusta just omana itsenämme. Ja sitten kuka tuntee, että haluaa samanlaisen muutoksen itselleen, voi tilata tuotteet itselleen verkkokaupasta. Ja kuten näillä kutsuilla varmasti huomasitkin, niin Young Living tunnetaan enimmäkseen just niistä tunteita tukevista ja tasapainottavista eterisistä öljyistä ja diffuusereista, mutta se on paljon muutakin. Se on myös luonnonmukainen koti.
Haluatko sä pienentää oman kehon kemikaalikuormaa? Koska jo pienillä yksinkertaisilla muutoksilla sä pystyt tekemään tosi paljon. Voit esimerkiksi vaihtaa kodin moninaiset eri käyttökohteisiin tarkoitetut siivouspunnukat yhteen tiivis yleispuhdistusaineeseen. Ei tarvitse tihrustaa kaupassa etikettejä, mitä pullot sisältää. Synteettiset kemikaalit ei pääse sairastuttamaan sun kehoa. Tai yhdellä pullolla tiivis pyykinpesuainetta peset 100 koneellista pyykkiä. Ei ole kemikaalijäämiä iholla yötä päivää ärsyttämässä vaatteissa ja petivaatteissa. Ihan tosi pienillä muutoksilla saat tehtyä jo ison muutoksen sun omaan arkeen. Ja mä tiedän, että se muutoksen tekeminen ei ole aina helppoa, mutta se ehdottomasti kannattaa. Ja kysymys kuuluukin, että miten sä tahdot voida sun elämässä? Mitkä asiat on sulle tärkeitä? Onko ilo ja terveys? Ne meidän tänään tehdyt valinnat muuttaa huomisen arjen. Mutta miten sitä muutosta sitten kannattaa lähteä tekemään? Kannattaa suunnitella. Hävitä ja uudista muutama asia kerrallaan. Älä edes yritä haukata liian isoa palaa. Voit esimerkiksi tehdä muutaman kuukauden suunnitelman just sun budjettiin sopien, että miten teet niitä pieniä vaikuttavia muutoksia siellä sun arjessa. Sen ei tarvitse olla monimutkaista. Etenet asia kerrallaan rauhallisessa tahissa. Mutta sitten mä haluan sanoa muutaman sanan vapaudesta. Young Living tarjoaa sulle täydellisen valinnan vapauden. Voit ottaa omaksesi minkä tahansa etuuksista. Yhden, muutaman tai kaikki. Mä otin ne kaikki. Mutta kurkataan, mitä siellä on tarjolla. On esimerkiksi 2 tapaa tilata. On uskollisuusohjelma, eli kuukausitilaus, mikä mahdollistaa muutoksen tekemisen hallitusti. Sä valitset itse, mitä missäkin kuussa haluat jättää pois ja mitä tahdot siihen tilalle. Eli valitset itse joka kuukausi, mitkä tuotteet tahdot tilata ja sä saat takaisin 10-25% niiden tuotteiden arvosta. Tai kertatilauksella tilaat mitä haluat, milloin haluat. Ja muutama sana tuosta uskollisuusohjelmasta. Siinä sä saat lisäksi ilmaiseksi myös nämä upeat lahjat 3, 6, 9, 12 ja 24 peräkkäisen kuukauden jälkeen. 3 ensimmäisen peräkkäisen kuukauden jälkeen saat jo Dewdrop Diffuserin sekä siihen appelsiiniöljyn tuomaan iloa päivään. Ja sitten jos jatkat, niin 6 kuukauden jälkeen saat öljylaukun ja puhdistavan purification öljyn. 9 kuukautta saat toisen diffuuserin ja teepuuöljyn ihonhoitoon, 12 kuukautta lojaltiöljyn ja 24 kuukauden jälkeen upean lasia ja puuta olevan Aria-diffuuserin, missä on kaukosäädi- ja musiikkitoiminnot myös. Ja jos sä liityt uskollisuusohjelmaan, niin saat olla mukana just sen aikaa, kun haluat. Voit olla kuukauden, 3 tai vaikka 10 vuotta. Sen voi lopettaa ihan milloin haluaa. Ja mä oon ollut kuukausitilaaja 2018 lähtien, ja nyt saan jo 25% pisteenä takaisin mun joka ikisestä tilauksesta, millä pisteellä mä tilaan itselle niitä tuotteita sit maksutta. Ja ihan just niitä tuotteita, mitä itse haluan. Ei ole mitään valmista pumpsia. Eli käytännössä se tarkoittaa, että kun tilaan tuotteita, joilla muutan omaa ja perheen elämään, niin mä saan ilmaiseksi vielä lisää hyvinvointia tukevia tuotteita. Ja tosiaan mä valitsen itse ne ilmaiset tuotteetkin. Öljyä tunnepuolelle, nukkumiseen, nivelille ja lihaksille, ihonhoitoa, ravintolisia, hiustenhoitoa, kodinpuhdistustuotteita. Ja sä saat valita tämän saman, jos haluat. Ja voit lopettaa kuukausitilana ihan milloin haluat, ei ole mitään sitoutumispakkoa. Mutta kuten tuossa jo aiemmin sanoinkin, niin aivan yhtä hyvin voit olla kertatilaaja ja tilata silloin tällöin mitä ikinä tarvitset. Ja mä itse tein niin, että aloitin kuukausitilaajana silloin heti ekasta tilauksesta ja suunnittelin, mitä vaihdan ensimmäisten kuukausien aikana ja sitten sen jälkeen katsoin, että miltä tuntuu. Ja niin sieltä valikoitu helposti
kuhunkin kuukauteen ne täsmätuotteet, jotka alkoi tukea mun muutosta henkiseen ja fyysiseen hyvinvointiin. Mukaan tuli eteeriset öljyt, siivoustuotteet ja kasvojenhoito. Ja tällä tavalla kuukausi kerrallaan vaihdoin sekä hygieniatuotteet että kodinpuhdistusaineet luonnonmukaisiin mun terveyttä tukeviin tuotteisiin. Ja sitten sitä mukaan, kun halusin tunnepuolelle lisää muutosta, niin tilasin just siihen sopiva öljyn. Ja sieltä löytyi aivan upeata tukea just sisäiselle rohkeudelle ja rentoudelle. Mutta katsotaan sitten vielä lisää näitä etuja. On tuotetietoutta niin kirjallisena kuin Facebook-ryhmässä erilaisina tallenteina monesta eri asiasta. Ja on tapahtumia Zoomeina, etänä, mutta on myös eri paikkakunnilla hyvän mielen yhdessäoloa. Farmivierailut. Me jokainen, kuka haluaa päästä vierailemaan omilla maatiloilla ja tutustumaan siellä sadonkorjuuseen, istutukseen ja tislaamiseen. Ja mä olin lokakuussa 2023 Kroatiassa meidän omalla maatilalla. Siellä kitkemässä Italian olkikukkaa lampaiden kanssa ja mä tunsin omassa kehossa ton paikan värähtelyn ja sen energian kauneuden. Väreet kulki pitkin kehoa ja onnenkyyneleet valuu silmistä. Ne on mykistäviä kokemuksia, kun me päästään siellä osaksi sitä luontoa ja mistä ne meidän öljyt tulee. Ja sitten yhteisö, jossa kokemusten määrä on valtava. Ja tämä kaikkien tietotaito on sun käytössä. Se on ihan parasta. Toisille hyvää tahtovia auttajia. Ja lisäksi saat oman öljyoppaan, joka auttaa sua löytämään vastaukset kysymyksiin, mitä ikinä on mielessä, sekä auttaa käyttämään tuotteita. Ja jos sä vaan haluat, niin mä voin olla sun öljyopas. Tai Satu voi olla. Sulla on aina apua, kun tulee kysymistä. Ja sitten on vielä suosittelubonus, jos sä haluat kertoa oman kokemuksen sun ystävälle, ja hän lähtee sun innostamana sinne hyvinvointimatkalle. Ja sä saat valita näistä etuuksista, mitä ikinä sä haluat. Jos sulla ei ole vielä omia öljyjä, niin mikä sitten olisi sopiva tapa aloittaa se oma öljymatka kohti iloa ja rentoa olemista, kun niitä erilaisia öljyjä ja vaihtoehtoja on niin monenmoisia? Jokaisella tulee olemaan alkuun ne omat tärkeimmät öljyt, mutta kukaan ei voi sulle kertoa, mitkä ne tulee olemaan. Mutta sun nenä tietää ne kyllä. Ja siksi premium-setti on suosituin vaihtoehto aloittaa öljymatka, koska se tarjoaa sulle alun muutokselle. Sieltä sun keho osaa sanoa, että mitkä on ne tärkeimmät tuoksut siihen ensimmäiseen askeleeseen ja mikä hienointa, että mitkä on myös siihen toiseen. Tämän premium-setin tuotteiden arvo on yksittäin tilattuna 290 €, mutta settinä se on 194 €, eli saat sen 33% alennuksella. Ja premium-setti sisältää Dewdrop diffuserin, ja diffuseri on se, joka pilkkoo eteerisen öljyn ja veden ohueksi sumuksi ja levittää sen sitten kotiin tuoksuteltavaksi koko perheen iloksi. Lisäksi siinä on 11 eteeristä öljyä, jotka sopii arkeen edistämään rentoutta, oman sisäisen äänen kuulemista, tukemaan nukkumista, tasapainottamaan ailattelevia tunteita, tuomaan virkeyttä ja energiaa päivään. Ja tässä on mukana myös noin frankincense, stressöve ja laventeliöljyt, jota käytetään just siinä AFT-tunnevapautusharjoituksessa. Sitten mukana tulee vielä luonnonmukainen V6-pohjaöljy, rasvaöljy, jolla eteerinen öljy aina laimennetaan, kun sitä laitetaan iholle. Mä aloitin oman öljymatkan tällä setillä ja voin kyllä rehellisesti sanoa, että mä olin hämmästynyt, millaisen muutoksen ne toi mun elämään. Ja tämä yksi setti sisältää ne arkiöljyt omaa ja perheen arkeen ilahduttamaan, mutta sitäkin tärkeämpänä mielen
ja tunteiden tukena, jotta me päästään yli niistä jumeista, jotka vetää meitä alaspäin. Ja on toki muitakin vaihtoehtoja. Valitse just omaan tarpeeseen ja sun omaan budjettiin sopiva alku. Yksi vaihtoehto on toi sama hiljainen Dewdrop diffuseri, joka tulee laventeli- ja piparminttuöljyllä. Sen hinta on 84 €. Tuo laventelin tuoksu rauhoittaa sekä kehoa että mieltä. Se auttaa laannuttamaan kiukkua ja vähentää henkistä uupumusta. Tuoksuttele ennen nukkumaan menoa. Ihana uniöljy. Ja sitten piparminttu on raikas tuoksu. Se kirkastaa mieltä. Ja tosi hyvä öljy, kun vastustat jotain uutta asiaa tai uuteen siirtymistä. Tukee positiivisuutta ja keskittymistä. Energisoiva ja motivoiva tuoksu. Ja nuo molemmat on siinä premium-setissä myös. Mutta jos mikään noista edellisistä ei osunut sulle, vaan haluat aloittaa sun öljymatkan itse valitsemilla yksittäisillä öljyillä, niin se sopii aivan yhtä hyvin. Ja muistathan, että voit aina pyytää minua tai Satua avuksi, niin jutellaan ja mietitään, että mitkä olisi just ne öljyt, jotka auttaa sinua jättämään vanhat ikävät tunteet taakse ja siirtymään uuteen. Kiitos, kiitos, kiitos jo tässä vaiheessa. Kiitän myös itseesi, että olet ollut oppimassa uuden äärellä ja löytänyt sen, mitä tarvitset elämääsi. Nyt olet siis kuullut mun ja Outin tarinan sekä miten tunteet vaikuttaa koko meidän olemiseen ja fysiologisesti kehon toimintaan. Tunteiden syntyminen on monimutkainen prosessi, mutta ehkä oivalsit, että ajatuksemme ja uskomuksemme on monen tunteen takana. Lähdetään siis myös ajatuksen voimalla luomaan hyvinvointia. Kuulit limpisestä järjestelmästä ja sen tärkeydestä. Ja kuulit, miksi tunteet sekä nenä on vahvasti liitoksissa toisiinsa. Nyt tiedät myös, mitä ovat eteeriset öljyt ja miksi on tärkeää tietää, mitä öljyjä käyttää. Eteeristen öljyjen käyttötavat ja turvallinen käyttö on yksi tärkeimpiä asioita, jotta saat kaiken sen tuen, mitä niillä on tarjota. Kuulit Outin lemppariöljyt, laventeli, frankincense ja stress away sekä mun top 3 öljysekoitusta, jotka ovat tuomaan rohkeutta, suojaa, irtipäästämistä ja tasapainoa. Saatiin kuulla Outin upea esitys Young Livingin kaikista mahdollisuuksista ja sen potentiaalin, mitä se voikaan tarjota meille hyvinvoinnin tueksi. Toivottavasti kutsut sai aikaan sussa oivalluksia ja huomaat tarvitsevas muutosta. Ja ennen kaikkea nyt haluat ja uskallat ottaa sen ensimmäisen askeleen kohti tuota muutosta. Ehkä et vielä tiedä, mikä se muutos on. En mäkään tiennyt, mutta olen onnellinen, että vuonna 2021 otin sen askeleen eteeristen öljyjen avulla kohti uutta. Ennen riittämättömyyden tunteet ja pelot hallitsi mun elämää. Ja nyt uskallan olla rohkeasti oma näkyvä itseni. Ja en todellakaan uskonut, että joskus tekisin tällaisia videoita muille. Huhhuh. Outi muuttui koko vartalokrampista iloiseksi, hymyileväksi ja sai lempeämmän otteen elämään. Sillä on todellakin merkitystä, millä mielellä aamulla heräät ja aloitat päivän touhus. Päivä kun käynnistyy virkein mielin, niin on olokin paljon iloisempi. Kokonaisvaltainen muutos on mahdollista meille kaikille. Miltä haluat, että sun oma tarina kuulostaa? Mä intuitiivisesti tiesin silloin vuonna 2021, että tarvitsen nämä öljyt elämääni. Aloitin oman matkani upealla premium-pakkauksella, joka avasi upean maailman.
Voiko se olla näin yksinkertaista? Ehkä mietit. Eteeriset öljyt on kerros kerrokselta kuorineet mua kuin sipulia. Ja kyllä, välillä mukaan on mahtunut myös kyyneleitä. Näiden puhtaiden eteeristen öljyjen värähtely on antanut mulle aimopotkun henkiselle kasvulleni. Ajatella minä, joka uskoin vielä 3 vuotta sitten vaan siihen, mihin pystyin koskeen ja mitä pystyin näkeen, niin nyt autan muita värähtelyn sekä energioiden maailmassa. Haluatko sä lähteä täysin riskittömästi mukaan tälle muutosmatkalle uuteen? Toivottavasti meidän kipinä sisällämme inspiroi myös sua salliin itsellesi kaiken sen, mikä vielä pinnan alla on uinumassa ja odottamassa. Öljyt on tukena meidän tunteille ja ajattele, sen lisäksi siinä samalla voit purkaa kehon kemikaalikuormaa. No niin, nyt tiedät, että tarvitset tämän ottaaksesi seuraavan askeleen kohti kokonaisvaltaista hyvinvointia. Kysynkin, aloitatko premium-pakkauksella vai diffuuserilla ja parilla öljyllä? Kertatilaajana vai kuukausitilaajana? Valinta on täysin sun. Premium-pakkauksen öljyjen tunnevaikutuksiin pääset tutustumaan vielä lisää sähköpostiin laitetuista liitteistä. Ja tiedätkö, muutoksen voit ihan yhtä lailla aloittaa vain 1 tai 2 öljyllä. Vaikka premium-pakkaus onkin upea oven avaus, alkaa pöllyttää niitä jumeja mielen lokeroista täydellä teholla, niin myös juuri tähän hetkeen sopiva yksittäinen öljy voi raottaa ovea just sen verran, jotta omat toiveet pilkahtaa näkyville. Ei ole oikeaa tai väärää tapaa kuulla omia toiveita, vahvistaa intuitiota tai lähteä rohkeasti tavoittelemaan omia unelmia. Tee just sulle itsellesi sopiva valinta. Asiakastilin avaaminen ei sido eikä velvoita sua mihinkään. Tilaat mitä haluat, milloin haluat. Kun olet avannut asiakastilin, voit lisätä ostoskoriin juuri tähän hetkeen tarvitsemas tuotteet. Young Livingin tuotteista kertominen on ihanaa ja myös vapauttavaa, koska saan olla hyvinvoinnin lähettiläs ja auttaa ihmisiä ottaa itse vastuun omasta elämästä. Ja uskon, että tässä kohtaa puhun myös Outin suulla. Me rakastetaan tätä työtä ja halutaan aina antaa parastamme teille tiimiläisille kuin myös kaikille uusille tutustujille. Ja jos joku nyt jäi pohdituttaan, mietityttään, niin kysy rohkeasti lisää. Voit laittaa viestiä mulle tai Outille. Kiitos, kun osallistuit Tunteet ja nenä WhatsApp-kutsuihin tällä tavalla videon välityksellä. Ja jokaiselle uudelle, joka lähtee tutustumaan öljymaailmaan meidän opastuksella, me lähetetään lahjaksi tämä Tuhti aloittaja ABC-tietopaketti. Ihana, jos mä saan lähettää tämän sulle. Ja mun omat lempparit siellä Öljytaipaleen alussa oli Stress Away, jota tuoksutellessa hartiat laskeutuu korvista ja tuntui, että hengitys alkaa taas kulkea. Ja kun Frankincense toi siihen vielä omaan kuplan, missä mä aloin saada näkyväksi omat toiveet, tiesin, että oli ottanut ensimmäisen askeleen johonkin uuteen. Johonkin sellaiseen, mikä ei ollut vielä tuttua, mutta pystyin tuntemaan sen jo koko mun olemuksessa. Varmastikin siksi, että näissä Young Livingin eteerisissä on niin valtavan kaunis energia ja värähtely. Yliaistillisesti tutkittuna ne tukee meitä myös henkisesti. Ja mikäli sinusta tuntuu nyt, että sä tahdot tutustua näiden upeiden öljyjen maailmaan, niin voit avata itsellesi asiakastilin mun linkin kautta.
Saat silloin tilattua öljyt itsellesi verkkokaupasta sun omaan käyttöön edullisemmalla jälleenmyyjähinnalla. Ihan sillä samalla tukkuhinnalla, jolla minä tilaan omat tuotteet mun arkikäyttöön. Ja Young Living maksaa mulle palkkion sun tilauksesta. Se on kiitos mun tekemästä työstä. Ja jokainen saa tosiaan öljyllä just itselleen parhaiten sopivalla tavalla. Suuri osa öljyilee omasta henkisestä hyvinvoinnista huolehtien. Jotkut saattaa kertoa ystävilleen ja saa siitä suosittelupalkkion. Ja sitten on vielä 3%, ketkä tekee liiketoimintaa. Mutta toi sama asiakastili antaa mahdollisuuden noihin kaikkiin. Eli ei velvoita mihinkään. Ja sä saat silti tilattua sun tuotteet sillä edullisemmalla hinnalla. Ja kuten aiemmin jo sanoinkin, niin öljyjä on muutama sata, joista sä voit valita niin yksittäisiä kuin settejäkin. Mä aloitin vuonna 2018 tällä premium-pakkauksella, just koska siinä olevat öljyt ja diffuuserit tuli 33% edullisemmaksi kuin samat tuotteet yksittäin. Eli settinä se hinta on 194 euroa. Ja mukana on myös ne frankincense, laventeli ja stress-öljyt sekä laimenusöljy, joista voit tehdä itsekin AFT-öljyn aina, kun teet ton tunnevapautusharjoituksen. Ja toki sen öljymatkan voi aloittaa myös muutamalla yksittäisellä öljyllä. Sä tiedät, mitä tarvitset tähän hetkeen ja teet sen just omaan budjettiin sopien. Kerrothan, jos tahdot meidät sun öljyoppaiksi. Me ilolla otetaan sinut siipien suojaa ja opastetaan eteenpäin. Eli jos vastaat kyllä, niin mä lähetän sulle ohjeen, asiakastilin avaamisen ja tilausohjeen. Ja kerrothan myös, haluatko maksutta satun nauhoituksen Aroma Freedom tunnevapautusharjoituksesta Young Livingin öljyllä tehtynä. Sieltä se vanha hiertynyt jumi saa väylän vapautua turvallisesti ja tilalle pääsee muodostumaan uusi avoin kaistale, mikä vie sut pykälä eteenpäin kohti omia toiveita. Ja mulle saat aina soittaa tai laittaa viestiä ja kysyä, mitä ikinä mieleen tuleekaan. Vielä sydämellinen kiitos, kun kuuntelit tämän videon ja annoit itsellesi mahdollisuuden uudenlaisen tulevan muodostumiseen.